Morjes, on Justus. Jatkossa meitä on 2. On Samu ja me tehdään tätä yhdessä. Meidän valmennusfilosofia perustuu siihen, että me pystyttäisiin tuomaan meidän urheilijoille paremmin ison kuvan hahmotus selkeästi esille sekä harjoittelun ja palautumisen tasapaino. Sen takia me ollaan päädytty 12 päivän kiertoon. 12 päivän kierto antaa paremmat työkalut siihen, että saadaan yksittäisestä harjoituksesta laadukkaampi ja sitä kautta myös kehittävämpi. Suunnittelun taustana meillä toimii yli 20 vuoden kokemus toiminnallisen harjoittelun valmentamisesta sekä tämänhetkinen tutkimusnäyttö kestävyys- sekä voimaharjoittelusta. Lisäksi voimaharjoittelun volyymia seurataan tarkalla laskentakaaviolla, johon pystytään reagoimaan kuukausi- ja vuositasolla. Meidän tavoite olisi olla mahdollisimman hyvin läsnä meidän urheilijoiden arjessa ja kehityksessä. Ja halutaan, että pystyt ottaa koodia meihin valmentajiin ihan milloin vaan harjoitteluun liittyvissä kysymyksissä. Dosenin vuosikello rakentuu Suomen suurimpien kilpailuiden sekä openeiden ympärillä. Muista, että jokaisella yksittäisellä treenipäivällä on iso merkitys. Ja myös lepopäivillä. Every dozen day matters. Every dozen day matters. Niin, mother.